Moi, mä oon Jenni Rotonen ja tänään kurkistetaan mun meikkipussiin. Mun täytyy sanoa, että mä kyllä tykkään meikata. Mä oon just se ihminen, joka saattaa meikata vaikka yksin kotona tai mökillä ollessaan ihan vaan siksi, että se on kivaa ja siitä tulee hyvä fiilis. Mulla on silti vähän niin kuin ristiriitainen suhtautuminen meikkaamiseen tai meikkaamattomuuteen, että mä pyrin tietoisesti vähän niin kuin haastamaan sellaisia normeja, mitä naisiin liitetään. Ja meikkaaminen on ollut mulle myös iso helpotus silloin nuorempana. Mulla on ollut kaikenlaisia iho-ongelmia elämän varrella. Ja se on tuonut jotenkin sen vapauden tunteen, että ei tarvitse niin kuin stressata siitä esimerkiksi, miltä iho minäkin päivänä näyttää. Mutta sitten samaan aikaan mä oon kokenut vaikkapa tärkeäksi sosiaalisessa mediassa näyttää myös niitä iho-ongelmia ja epätäydellisyyksiä, koska musta tuntuu, että mä olisin itse kaivannut silloin nuorempana tosi paljon semmoista vertaistukea ja ehkä semmoisten asioiden niin kuin normalisointia. Mutta niin kuin, mulla on tosi ristiriitainen suhtautuminen siihen, koska samalla mä haluaisin vähän niin kuin uhmata niitä normeja, mutta sitten on samaan aikaan niin kuin raskasta ottaa vastaan sitä, että jos lähtee naisena meikkaamattomana jonnekin, kun ihmiset on tottuneet näkemään sut meikissä, niin sit saattaa saada just semmoisia kysymyksiä, että ootko väsynyt tai ootkohan se tullut kipeäksi? Että jotenkin sit yhtäkkiä se luonnollinen ulkonäkö näyttääkin jotenkin muiden silmissä sairaalta tai väsyneeltä, mikä on itsessään jo vähän niinku fucked up, jos voi sanoa. Jos mun pitäisi sanoa yksi mun semmoinen lempimeikkituote, niin se on poskipuna, koska musta tuntuu, että mä oon luonnostaan aika kalpea. Ja poskipunalla saa semmoista ihanaa heleyttä ja hehkua kasvoille. Mä usein käytän sekä aurinkopuuteria että poskipunaa. Ja poskipunista mun ehdoton lemppari on tämmönen Narsin Lovejoy-sävy, mitä mä en oo itse Suomesta löytänyt, vaan mä oon joutunut tilaamaan tän jostain. Löysin aikanaan Sephorasta muistaakseni. Ja tää on vähän tämmönen niin kuin rusehtava. Vaikka musta kaikki semmoset ihanat pinkit ja punaiset on niinku herkullisen näköisiä siinä pakkauksessa, niin sit mä kuitenkin omalla iholla tykkään eniten tämmöisestä luonnollisesta sävystä, koska sit tuntuu, että sit tulee vaan semmonen niinku luonnollinen hehku kasvoille. Musta tuntuu, että ikä on vaikuttanut mun tapaan meikata ehkä eniten niin, että mä oon vähitellen löytänyt sen mun oman meikkityylin ja löytänyt sen semmoisen meikkityyli, mikä tuntuu omalta, ja se on ihanaa. Tietenkin ikä tuo myös semmoista jotain niin kuin rauhaa oman ulkonäön suhteen, tai ainakin mulle on tuonut. Mut sit ihan niin kuin käytännön tasolla, niin mä oon huomannut, että niin kuin iho toimii eri tavalla, kun tässä niin kuin ikää tulee. Et esimerkiksi meikki ei välttämättä pysy niin hyvin paikoillaan, niin mä oon panostanut viime vuosina enemmän kaikennäköisiin primereihin, jotka sitten niin kuin auttaa sitä meikkiä pysymään. Yksi mun suosikkituote, mitä mä käytän iholla, on tää Lumenen Invisible Illumination, tämmönen Instant Glow UV Primer, jossa on myös kevyt aurinkosuoja. Ja sitten yksi semmonen ihan ehdoton tuote, koska rakastan luomivärejä, mikä on yksi sellainen meikki, joka on löytynyt vasta tässä niin kuin aikuisiällä ja mistä on tullut semmonen mun meikin kulmakivi. Niin luomivärit tuppaa helposti karkaamaan sinne luomivakoon, niin Urban Decayn tämmönen eyeshadow primer potion on aivan superhyvä tuote luomivärin alle. Musta tuntuu, että mä oikeastaan löysin mun semmosen oman meikkityylin luomivärien kautta. Mä en aikaisemmin ikinä käyttänyt mitään luomiväriä, mut sit kun mä löysin tämmöset niinku tietyn tyyppiset luomivärisävyt, niin kerran yksi ammattimeikkaaja meikkas mut. Ja sen myötä mä uskaltauduin itsekin kokeilemaan. Mun suosikkipaletti on tää Smashboxin Ablaze Covershot paletti sävyssä Ablaze. Tässä on tämmösiä niin kuin rusehtavia, vähän punertavia kuparin sävyjä. Ja mulla on ollut vähän semmonen niin kuin periaate, että mä yleensä haluan käyttää kaikki meikit aina loppuun. Ja mulla on nyt tää niinku uusi pääsemässä just käyttöön, mutta mulla on tässä näkyy vieressä tää vanha, joka on melkein loppuun käytetty. Mä en tiedä, uskallis mä avata tätä, koska tää on aivan tämmösen niinku pelkkää murusta täynnä, mutta jos näkee, niin tää on niinku tämmönen ihan, täällä on enää muutamaa väriä jäljellä. Ja siinä oli mun meikkipussi. Kiva, kun tulit mukaan kurkkaamaan tänne.